Hoolikorttisi ovat risti ässä ja pata kunkku. Ja floppi on ruutu kunkku, ruutu jätkä ja pata kutonen. Mitä teet? Pitäisikö sinun yrittää kasvattaa potti suureksi vai pitää se pienenä? Kysymys on itse asiassa kompa kysymys, koska jossain tilanteessa samoilla korteilla on syytä yrittää kasvattaa potti suureksi, kun taas toisessa tilanteessa potti on parempi pitää pienenä. Juju on siinä, että tunnistaa kummasta tilanteesta on kyse ja suunnittelee jaon niin, että sökötykset, maksut, petsit ja korotukset pitävät potin koon haluttuna. Olet vastakkain ainoan jäljellä olevan vastustajasi kanssa riverillä. Sinulla on paras käsi ja viimeinen puheenvuoro on sinun. Korttisi ovat risti 10 ja risti 7 ja kaikki pöytäkortit ovat pata 9, pata 8, hertta 6, risti 2 ja ruutu 5. Aikaisempien panostuskierrosten jäljiltä potissa on 100 €. Sinulle ja vastustajallesi on kummallakin 500 € jäljellä. Vastustajasi betsaa 50 €. Paljonko sinun tulee korottaa? Jotkut pelaajat haluavat vaistomaisesti korottaa pienellä summalla, jotta eivät pelästyttäisi vastustajansa. Älä pyri maksimoimaan todennäköisyyttä sille, että vastustaja maksaa. Maksimoi sen sijaan odotusarvosi. Pieni korotus osoittautuu kuitenkin huonoksi vaihtoehdoksi. All-in-korotus tuottaa sen sijaan pitkällä aikavälillä keskimääräisesti eniten. Korttisi ovat hertta ässä ja hertta akka. Olet puttonilla. Vastustaja on 1 ja floppi on pata akka, ruutu 8 ja hertta 3. Potissa on 100 € ja stakistasi on jäljellä vain 800 €. Koska kätesi on vahva, mutta raha on vähän, petsaa todennäköisesti kaiken ennen jaon loppua. Vastustaja toimii oikein, jos hän maksaa. Floppipetsin toiveena on päihittää sinut hyvällä kortilla, turnilla. Hän voi viedä stakkisi tällä tavalla. Tässä tapauksessa sinun tulisi petsata flopilla riittävästi, jotta et tarjoaisi vastustajallesi liian suurta lisäkerrointa hänen todennäköisille vedoilleen. Muista, että paremmat vastustajat tarkkailevat stakkiasi ja yrittävät arvioida, paljonko he saavat sinusta irti, jos heidän vetonsa onnistuu. Sitten he vertaavat tätä summaa petsiisi ja yrittävät päätellä, voivatko he vetää tuottoisasti vai eivät. Ihan teille lyönti on liian suuri tekemään maksusta kannattavan, mutta riittävän pieni, että se houkuttelee yrittämään. Korttisi ovat hertta ässä ja pata ässä. Ja pöytäkortit ovat ruutu akka, ruutu 7, risti 2 ja pata 4. Vastustajasi on sököttänyt edelläsi 100 € potin. Sinulle ja vastustajallesi on kummallakin jäljellä 400 €. Flopin tapahtumien perusteella uskot, että vastustajasi yrittää lähes varmuudella vetää ruutu väriä. 40 € petsi on teoreettinen raja. Käytännössä voit odottaa vastustajasi maksavan paljon enemmän kuin 40 €, koska hän uskoo usein voittavansa petsin riverillä, jos hänen vetonsa onnistuu. Korttisi ovat hertta kunkku ja pata jätkä. Pöytäkortit ovat ruutu jätkä, pata 10, pata 7 ja ruutu 6. Potissa on 500 € ja sinulla ja vastustajallasi on kummallakin 3000 € jäljellä. Sinä sökötät ja vastustajasi petsaa 500 €. Sinulla voi helposti olla paras käsi. Vastustajasi taas saattaa petsata millä tahansa lukuista mahdollisista vetokäsistä. Tai sitten hänellä on valmis käsi, joka voittaa omasi. Et ole varma. Et voi valitettavasti vain maksaa 500 € saadaksi selville, voitatko vai et. Voit joutua kohtaamaan toisen petsin, tai sitten et. On vastustajasi käsissä, petsaako hän uudestaan riverillä. Olet jakajan paikalla
ja kaksi pelaajaa limppaa edelläsi ja korttisi ovat pata jätkä ja pata kymppi. Maksat 10 euroa. Pienellä blindilla oleva pelaaja komppaa ja suurella blindilla oleva pelaaja sököttää. Floppi on ruutu jätkä, risti jätkä, hertta kymppi. Kaikki sököttävät ennen sinua ja sökötät myös itse. Turnikortti on pata seiska. Kaikki sököttävät taas ennen sinua ja sökötät myös itse. Riverkortti on pata kolmonen. Ja pienellä blindilla oleva pelaaja petsaa 50 euroa. Kaikki kippaavat ennen sinua. Pienellä blindilla olevalla pelaaja on todennäköisesti heikko käsi. Tai sitten hän bluffaa. Tai kokeilee marginaalista arvolyöntiä. Jos näin on, hän tuskin maksaa edes pientä 50 euron korotusta. Mutta on jonkin verran mahdollista, että pienellä blindilla oleva pelaaja slowaa, kuten sinäkin. Tässä tapauksessa voit odottaa, että jopa 440 euron all-in korotus maksetaan. Koska on vain joitakin mahdollisia käsiä, joilla vastustajasi maksaisi 50 dollarin korotuksen, mutta ei 440 dollarin korotusta, vaan isoissa korotuksissa on mieltä. Sinulla on pata kutonen ja pata vitonen. Blindien paikalla olevat pelät kippaavat. Floppi on pata kunkku, ruutu akka ja pata nelonen. Floppi antaa sinulle mahdollisuuden vetää väriä. Ennen floppia korottanut pet saa 200 euroa, keskimmäinen pelaaja kippaa ja sinä maksat. Turnikortti on hertta 8, jolla saat värin vetosi pariksi suoran välivedon. Vastustajasi petsaa 400 euroa ja sinä maksat taas. Riverkortti on risti 7, joten saittaa kauhean vedolla saletti suoran. Muut todennäköisesti uskovat sinun yrittäneen värinvetoa. Vastustajasi petsaa 50 euroa. Iso korotus on todennäköisesti paras vaihtoehto. Harkitse myös all-inia. Oletetaan, että pelaat 10-20 euron peliä ja stackit ovat 2000 euroa. Keskipositiossa oleva suoraviivainen pelaaja avaa 100 eurolla. Olet buttonilla ja maksat korttisi ollessa pata 7 ja pata 6. Blindi kippaavat. Floppi on hertta kunkku, hertta 8 ja pata 4. Josta pääset yrittämään suoran välinvetoa. Vastustajasi petsaa 150 euroa ja sinä maksat. Ehkä bluffimaksun ensimmäisenä osana. Turnikortti on hertta 2. Vastustajasi sököttää ja sinä päät bluffimaksun petsaamalla 400 euroa. Ellei vastustajasi ole monsteria, bluffisi onnistuu usein. Esität saaneesi värin valmiiksi tai jonkun muun vahvan käden. Ja tällaisessa tilanteessa vain harva pelaaja riskeeraa. Sinulla on hertta jätkä ja hertta kymppi. Ja floppi on pata S, risti kunkku ja ruutu nelonen. Ennen floppia korottanut. Ja hänellä on tässä tapauksessa hyvin todennäköisesti S-pari, kurkopari tai S-kurko. Petsaa summalla, jolla saat lisäkortteja omeen 8 suhde yhteen. Todennäköisyytesi onnistua suoran välinvedossa seuraavalla kortilla on 4 suhde 45. Olettaen tietenkin, että vastustajasi ei ole rouvaa. Eli kertoimen olisi oltava 10 suhde yhteen, jotta vetoa kannattaisi yrittää. Eli maksaminen on tässä tapauksessa virhe. Pelaat 5-10 dollarin peliä ja stakit ovat 1000 euroa. Sinulla on pata 5 ja pata 4 ja olet suurella blindilla. Yksi pelaaja limppaa, pienellä blindilla oleva pelaaja komppaa ja sinä sökötät. Floppi on pata akka, pata 9 ja hertta 2. Floppaat värin vedon.
Pienellä blindilla olen pelaaja sököttää ja sinä petsaat 30 euroa. Limppaja maksaa ja pienellä blindilla olen pelaaja kippaa. Potissa on 90 euroa. Turnikortti on risti S. Sinä sökötät ja vastustajasi sököttää. River-kortti on ruutu 2. Koska vastustajasi maksoi flopilla, hänellä on todennäköisesti jotakin siinä vaiheessa. Hän floppasi ehkä parin tai jonkun monista mahdollisista vedoista. On nyt mahdollista, että floppi ei auttanut häntä tai hän slouvasi kahta paria tai settiä. Kun sökötti turnilla ja hän sökötti perässä S:lle, se tuki mahdollisuutta, että vastustajallasi on joko veto tai vaatimaton pari. River ei ilmeisestikään saanut mitään vetoa valmiiksi, joten jos hänellä oli veto turnilla, hänen kätensä on nyt pilalla. On myös melko todennäköistä, että hänellä oli vaatimaton pari. Oletaan nyt, että hänellä on 60% todennäköisyydellä vaatimaton kaksi paria. 20% todennäköisyydellä epäonnistunut veto. 10% todennäköisyydellä ei mitään ja 10% todennäköisyydellä kolmoset. Jos petsaat, uskot hänen maksavan noin 70% todennäköisyydellä, kun hänellä on vaatimaton kaksi paria, kolmoset tai parempi käsi. Uskot myös, että hän bluffaa toisinaan korottamalla mitättömillä käsillään ja epäonnistuneilla vedoillaan. Näiden tietojen perusteella päätet, että bluffipetsi ei ole tuottoisa. Siispä sökötät. Vastustajasi petsaa 50 euroa. Nyt tilanne on täysin muuttunut. Koska hän petsasi, voit kaventaa hänen mahdollista käsivalikoimaansa huomattavasti. Hän olisi paljon todennäköisemmin sököttänyt vaatimattomalla kahdella parilla toivoen voittavansa showdownissa. Siksi hänen betsinsä tarkoittaa, että hänellä on todennäköisesti kolmoset tai parempi 10% todennäköisyydellä tai ei mitään 30% todennäköisyydellä. Jos hän bluffaa usein, hänellä ei todennäköisesti ole mitään. Pieni check-reissaus, ehkä 70 euroa tai enemmän, tarkoittaa, että sijoitat 120 euroa voittaaksi 140 euroa. Jos olet oikeassa siinä, että vastustajasi useimmiten bluffaa petsatessaan, bluffaus checkraisaamalla on tuottoisa, kun taas bluffaus petsaamalla ei ole. Vaikka olettamuksemme siitä, että hän petsaa harvoin vaatimattomalla kahdella parilla, olisi jonkin verran virheellinen, hän kuitenkin kippaa sillä usein checkraisaukselle. On totta, vaikka ei siltä tuntuisi, että joskus bluffaus checkraisaamalla on tuottoisa, kun taas bluffaus petsaamalla ei ole. Pelaatte 10-20 euron peliä ja stakit ovat 2000 euroa. Kaikki kippaavat ennen sinua, joka olet puttonilla, korotat 60 euroa. Kätesi on hertta akka ja hertta 9. Suurella blindilla oleva maksaa. Floppi on ruutu S, pata 9, risti 5. Vastustajasi sököttää. Silloin on todennäköisesti paras käsi. Mutta voit myös helposti hävitä, koska vetosi ei ole hyvä, jos kätesi on huonompi, sinun tulisi selvittää mahdollisimman aikaisessa vaiheessa, onko kätesi paras vai ei. Koska pöytäkortit ovat hyvin eri suuria ja eri maata, sinun ei tarvitse välittää paljonkaan vastustajasi vedoista. Vaaka kallistuu pienehköön petsin puoleen. Jos sinulla on paras käsi, pienen petsin pitäisi riittää varmistamaan, että vastustajallasi ei ole lisäkerrointa, jolla kannattaa vetää sinua vastaan. Jos taas olet altavastaajana, pieni petsi säästää jonkin verran rahaa. Ongelmana on se, että pieni petsi saattaa rohkaista vastustajasi kokeilemaan check-reissausbluffia, kun taas suuri petsi taas voi saada hänet kippaamaan heti, koska maksaa check-reissausta, sinun tulee petsata summa, joka ei houkuttele bluffiin. Jos joudut sitten check-reissatuksi, tiedät vetosi olleen varsin heikon ja voit kipata helposti. Oletetaan, että sinulla on pata 7 ja pata 6 ja että olet puttoilla 5-10 euron pelissä, jossa on 9 pelaajaa ja 4000 euron stackit. Varhaisessa positiossa oleva pelaaja korottaa 30 eurolla, sinä maksat ja suurella blindilla oleva pelaaja maksaa. Floppi on ruutu kunkku, risti 7 ja hertta 6.
Suurella blindilla oleva pelaaja sököttää ja floppi ja korttelupet saa 100 euroa 95 euron pottiin. Sinä korotat 400 euroa, suurella blindilla oleva pelaaja kippaa ja flopilla petsalut maksaa. Potissa on 895 euroa. Turnikortti on risti kakkonen. Suurella blindilla oleva pelaaja sököttää ja sinä petsaat 500 euroa. Hän maksaa. Uskot, että hänen todennäköisimmät kätensä ovat S-kurko tai S-pari. Potissa on 1895 euroa. River-kortti on ruutu 10. Suurella blindilla oleva pelaaja sököttää. Uskot, että hän todennäköisesti maksaa pienehkön River-petsin S-kurkolla tai S-parilla, mutta että hän kippaisi kummankin käden all-in-petsiin. Päätät petsata 600 euroa, jolla tarjoat vastustajallesi suunnilleen kertoimen 4:1 yhteen. Maksamisen sijaan vastustajasi meneekin all in. Sinulla on floppaamasi 2 paria ja maksukertoimesi on noin 2:1 yhteen. Joten älä tee sitä. Vastustajasi tuskin on epäonnistunutta vetoa, joten hän on todennäköisesti pelannut valmiilla kädellä. Jos hänellä ei ole vähintään kurko kymppiä, hän olisi todennäköisesti vain maksanut petsisi riverille.